poliittisista johtoelimistä on. Ja tässä olemme Mannerheimin tiellä vanhan postitalon kulmassa. Presidentit saapuvat kohti eduskuntataloa. Tämähän on myös aluetta, missä on aiempien presidenttien patsaita. Tuossa Juho Kusti Paasikiven patsas näkyy tuolla vasemmalla ja tässä oikealla tietenkin Mannerheimin ratsastajapatsas, joka on kaikille Helsingissä tuolla alueella käyneille varsin tuttu. Ja Musiikkitalon kohdalta käännytään vasemmalle kohti eduskunnan pihaa. Ja nyt olemme eduskuntatalon edustalla. Kaartin jääkärirykmentin kunniakomppania, noin 100 sotilasta, odottaa presidenttejä saapuvaksi tuonne Kansallismuseon päätyyn ja sitten kunniakomppanian tarkastus. Ja täällä on paikalla myöskin Kaartin jääkärirykmentin soittokunta. Ja Helsingin varuskunnan päällikkö eversti Matti Honko tervehtivät. Kivinen tässä saattaa presidenttejä. Kaartin jääkärirykmentin kunniakomppania ja Kaartin soittokunta on asetettu ylipäällikön tarkastusluvan. On juhlallisen vakuutuksen aika. Pyydän nyt teitä, arvoisa virkaan astuva tasavallan presidentti, antamaan perustuslaissa säädetyn juhlallisen vakuutuksen. Ciao a tutti. My name is Alex. Regards from Lahti.